Okei, tervetuloa lehdistö ja kaikki muutkin, ja lähdetään käymään Askosta Cupin peliä läpi. Otetaan pelaajat ensin, niin pääsee sitten suihkuun. Ensin vierasjoukko IFK, Fredrik Lassas, teit peliä siinä hyvin käsikentän pohjalla, ja tulit sitten vaihto. Ei varmaan ollut kumminkaan mikään ihan läpihuutojuttu, vaikka menitte jatkoon. No ei tosiaan ollut, että saatiin kyllä taistella ihan niinku kaikki lasissa, ja Kokkola taisteli tosi hyvin, että meillä oli niinku tosi vaikea löytää niitä hyviä paikkoja, että mitäs meillä nyt oli niinku pari hyvää paikkaa siinä, mutta muuten aika vaikeeta, ja kyllä se niinku varsinkin keskikentällä, kun peli sitten vähän niinku aalto oli suunnassa toiseen, niin sai kyllä juosta paljon, että vähän ehkä senkin takia tulin sitten pois. Siinä oli aika paljon liigakokemusta vastassa, Patrick Pyskä tai David Pah, Aki Sipilä. Varmaan ihan hyvä mittari oli itsellekin, tiukka peli. Joo, kyllä mä niinku etukäteen jo tiesin, että keskikentällä käydään tänään tosi, tosi kova taistelu. Et Patu ja David Atun ja Entodest ja sua Sipilä. opin tuntee tänään, että käytiin vähän flydia siinä keskellä, mutta ihan lämminhenkistä. Mutta kiva pelaa, hyviä pelaajia vastaan. Yes. Kiitos. Aki Sipilä, Kapissa tie tuli päätökseen, mutta ei varmaan tarvitse hävitä joukkuetta eikä joukkuekaveritä. Ei missään nimessä. Että tosi ylpeä meidän jätkistä ja kävi äsken Kopissa, niin kyllä harmittaa, että olisi toivonut, että joku palkinto tästä saadaan. Mutta tämä futista ei auta. Kaikki kunnia vastustajalle. Hoiti lopussa, meni siinä. Rutiini ehkä näkyy, tai onko se rutiinia, mutta jotain siinä. Tai siinä oli, että kova me tapeltiin ja kaikki me laitettiin, ei yrittänyt tänään. Jes, nyt katseet sarjan avaukseen. Nimenomaan, se meidän maali on kuitenkin siellä divarin nousussa ja sinne me ruvetaan nyt sitten keskittyä ihan täysin. Ja tämän päivän esitys antoi taas lisää meille semmoista uskoa siihen tekemiseen, että me pystytään haastamaan Veikkausliigajoukkueen. Ehkä, sinne me tähdättiin. Kiitos. Pelaajat voi poistua, jos haluaa. Voitte mennä suihkuun lepäämään. Saatte lähteä tai jää tänne ihan mitä haluat. Otetaan valmentajat. Valmentajat seuraavaksi. Helsingin IFK, Jani Hankovaara. Omat mietteet pelistä. Niin kuin tuossa todettiin, niin ei ollut mikään läpihuutu juttu. Ei ollut kyllä. Se oli just niin hankala peli, kun etukäteen osasi odottaa. Ja propsit KPV:lle todella sitkeätä pelaamista. Että me saatiin siinä varsinaisella pelillä saatiin oikeastaan kaksi semmoista hyvää paikkaa, että niistä olisi voinut jotain tehdä, mutta futis on tämmöistä ja meni pidemmän kaavan mukaan, mutta kiva, että saatiin näin ratkaisu pelaamalla eikä tarvittanut mennä pilkkuja vetelemään. Jes, kiitos. Kotijoukkojen valmentaja Antti Ylimäki, vähän samat ajatukset kuin Akille, niin ei varmaan tarvitse hävetä joukkuetta, mutta varmasti harmittaa silti. Totta kai harmittaa, tavallaan pääsee noin lähelle palkintoa kumminkin, että muutama minuutti jäljellä ja yksi purkupallo, mitä hoidettiin siihen asti tyylikkäästi, niin sattuu siihen maaliin eteen ja kaverilla osuu vielä pallon nurkkaan. Niin aika pahasti tuntui silloin sisällä, mutta tätä tämä on, ei se auta. Ja varmaan niin kun ruvetaan pikkuhiljaa siirtää fokus siihen sarjaavaukseen. No mielellähän tätä olisi jatkanut vielä, mutta Näin se nyt sitten menee. Tässä on hyvin aikaa valmistautua ensimmäiseen sarjapeliin. Nyt kerätään kamppeet uudestaan ja ruvetaan keskittyä siihen. Ja se on se iso maali, niin kuin Sipikin tuossa sanoi, että peli kerrallaan ja heti alusta asti pitää olla valmiina. Yes. Kiitos valmentajalle. Tähän jos loppuu lehdistöllä tai muilla on kysyttävää, niin he jää tänne vielä hetkeksi, mutta virallinen osuus on päättynyt.